Moi! Mä tiedän, että tää video tulee vähän myöhässä. Eli siis tän videon aihe on, mitä sain joululahjaksi. Tässä on sitten ne parhaimmat. Mä sain vähän sellaisia outojakin. Joo. Sen paketin. Mut joo. Ensin mä näytän mun kivan pehmolenun. Se on mun tässä sylissä. Se on tää on Belle. Sitten mä sain myös sellaisen toisenkin vähän sellaisen niinku apinaan, pinkin apinaan, ja silloin niinku silmän ympärykset valkoiset, ja mut mä en tiedä nyt missä se on. Mä saan mistään päähäni. En saa. Joo niin, sellaisenkin sain. Tämä voisi vaikka heittää tuolle. Anteeksi kisu. Sain tällaisen eläinkirjan. Tää on metsän eläimiä. Tää on tosi ihana kirjoittaa, tätä mä toivonkin. Siis tällaisen niinku eläinkirjan. En arvannutkaan, että se on näin kiva. Siitä mä sain tällaisen kirjan, mutta mä en tiedä nyt missä se avain on. Onko tässä jossain on? No, näytän sitten, jos mä löydän sen. Eli siis tällainen kissu. Missä? Joo. Tällainen. Ja siksi mä tein tämän videon tänään, koska huomenna alkaa koulut ja mä menen ysin, niin mä en käy mitään. Kuitenkaan huomenna mä saan varmaan läksyä ehkä. Joo. Sitten mä sain Betseille tällaisen mekon, pallon, kakun, sitten tällaisen kelkan, ja sitten mä sain sellaisen niinku pöydän. En tiedä missä sen. Se nyt on. Tuolla tulee yksi laulu, niin mä haluaisin vähän kuunnella sitä. Sitten mä sain tällaisen ihanan korun, josta mä tykkään tosi paljon. Tällaisen. Missä on tällaisen vähän ja siinä on tällainen punainen juttu. Joo. Mä oon jenkat täällä yksin jouluvaloja. On aika värikkää. Aika tylsä. Sitten mä sain mun äitille tällaisen. Ja toisen vähän samanlaisen, mutta pienemmän. Ei nyt ihan samanlaisen. Eikä yhtään. En saanut meikkiä yhtään. Voisin toivonut kyllä, mutta en saanut. Mä sain tällaisen ihanan broosentyynyn. Siinä on Elsa, Anna ja Osku. Tässä on siis sen muodon. Sitten mä sain joulupukilta tällaisen ihan. Toivoinkin sellaista värityskirjaa. Kiitos joulupukille ja tontulle ja muorille. Sain tällaisen. Okei, se oli vaan tyhmä terä. Tämän mä näytin nyt. Se on täällä. Enkä mä haittanut mitään asiaa. Tyhmä minä. Tässä on tällaisen Barben. Täällä on tällainen lumilautakin. Tää on mun mielestä ihanin.
sain vielä tällaisen tosi ison koiran. Näkee oikein. Mä luulin tätä ensin oikeaksi, mutta ei se ollutkaan. No niin, ja sitten vikavideo, joka oli kiva, niin on tämmönen. Täällä Hitsin kori. Tästä on se kantojuttu hävinnyt. Se olisi alusta asti tällainen vaan tällainen. Ja siellä oli 2 jätskiä, mutta mä löysin vain yhden, koska toinen on jossain petsereidessä. Se on vaan yksi. Ja sitten myös on yhden. Sainko mä? No tossaks ne oli? Joo, varpasin ihmettelemään, että mitä hitsiä tuolla melustaa, mutta joo. Tässä nämä kaikki oli, mut mä löytän vielä mun lempikortteja, mitä mä sain. Sinne siis. Tää on siis mitä me saatiin mun äitin kanssa. Eli siis me saatiin mun äitin kanssa tällainen. Tässä lukee: tule joulu, tuo kirkkaat valot, tuo lasten hymyt ja laulut, tuo Hannessa nukkuvat talot kuin juuri maalatut taulut. Tule joulu, tuo pehmeän lunta puiden oksiin hauraisiin. Joulun rauhaa kuin suloista unta tuo mieleemme kiireisiin. Joo. Sellainen kortti. Sitten me saatiin tällainen ihana kortti. Tää oli ihan cool. Sitten mä sain tällainen kortti ja tossa sivussa lukee jouluiloa. Tämmönen kortti. Mä saatiin tää joku sähköisesti. Tämmönen. Tässä lukee hauskaa joulua ja onnellista uutta vuotta 2016. Kiitos. Mä saatiin tällainen kortti. Mä sain siis sitten mä sain iskeltä tällaisen kortin, missä lukee hyvää joulua. Tällainen. Ja saatte nähdä, että on mun iskelä. Kuoret. Taaru. Ja sellainen kortti. Sitten tossa on tällainen. Iloista joulua. Sitten mä sain ihan ite yhdeltä tyypiltä. Niin tällaisen. Tää ei mitenkään joulua. Ihku. Tän mukana mä sain satasen. Johon toisen kortin mukana mä sain 50. Mut se ei ollut oikein muista.
Eli siis tässä oli tämä video. Heippa ja onnesta uutta vuotta 2016. Ja nähdään ensi videossa. Moido!